timantti on muistaakseni korjauksessa vielä. No, tähän tullaan aika siistit tilat. Tota noin, mites aivan. Seinät? Seinät. No, rupesin just miettimään, että pitäisikö seiniin tähän jotain korista. No, kuhan tekee lattian. Tähän voisi olla tosissaan seinän kohta, että tässä olisi niinku viimeiset lattialaatat tässä linjassa. Tästähän melkein testivaloja. Kahtoo miltä se näyttää. Tähän on aika siistiä brikki. Sitä muuten taitaa mennäkin ihan jonnin verran. Joo. Eka stäkki on melkein niinku menny. Hei, anna yksi. Mä pistän kondensaattorin tota. Viskaat kuulla. Mä pistän tulemaan meille vähän tätä näin. Sitä nimittäin syntyy varmaan ihan jonnin verran. Mutta tää on aika kallista, muistelisin tää brikki. Mut sehän on sitäkin parempaa. Tämähän se 64 on arvo. No jos mä viskaan sinne vähän noin. 2,5 stäkkiä. Noin paljon. No pistetään redstoneen vähän se. Kai tänne tulee sitten tota, kun sä säädät niitä valoja. Niin kai tänne tulee sitten semmonen optio, että me saadaan niinku sinne luonnollisesti niinku hyvät valot päälle pois, mutta niillä on myös diskomoodi. Joo, voidaan tehdä siis. Joo, totta kai, totta kai. Kumpasta nautin malliin. Joo, laitetaan semmoset. Pitää tehdä vaan timereita ja sun muuta jännää. Miksi Minecraftissa tekemään stereot? Kaiuttimet, muut. Ei tajua suoraa ainenkaan, mutta on tässä levysoitin, jossa voi soittaa pelin omia musiikkidiskejä. Ne on itse asiassa ihan vaniljassakin. On tähän varmaan kaikennäköistä musiikkisoitinmodia kanssa. Paljon sulla on mennyt sitä tommoseen läjää? No helppohan se olisi kyllä laskea. Viis. Mulla on, sä heitit mulle 3 stäkkiä, mulla on 1 stäkki ja 24 mennyt. 84. 85 itse asiassa. Huh. Ja tässä on niinku melkein neljäsosat yli lattiasta. Dammit. No siellä on 3 stäkkiä jo tota, nytte lisää kondenserissa. En tajunnut ottaa niitä näköjään mukaan. Onko se tällä tasolla? On. Tässä voisi olla vaikka viimeinen lattian kohta. Mites siinä rupeaa olemaan päätykohta. Eikö tää niinku oo ihan hyvä pääty tässä? Joo. Sitä siihen. Tää vaan vähän tässä siistiä, kun näillä reunoilla on tätä tavaraa aina, niin kylläpäs rautahakku menee nopeasti. Niin tässä on sitten kulma. Niin mitä, 5 blokkia tulee korkeutta? Joo. Hetkinen, 1, 2, 3, 4, 5. Eikä mietitään sitä kattoa vielä hetken aikaa, tota, ettei vaan tota lattia, koska mä en ole nyt varmaan... Joo, siis mä nyt laitoin tonne vaan markkeriin, että mihin korkeudet pitää kaivaa. Joo. 5 on ihan hyvä, koska vielä valoilla saa hyvin valaistua. Mistähän maailmasta me saadaan niin paljon sähköä, että me valaistaan tää niille? Saakohan ne redstoneilla noin luminaattorit? Muuten tuota pois päältä. Se onkin hyvä kysymys. Se on nyt aika oleellista. Mulla oli jossakin pihavalot jo tulossa. Mä rupesin vetämään jo tänne glass fiberia tonne. Elikkä helekkarin kallista piuhaa. Of course. Vois muuten vetää täältä meidän batboxilta niin muutenkin tätä glass fiberia sinne päin jo. Mistähän se vetäisi? No se on melkein mentävää vaan tästä rennosti jotenkin. Pistää vaikka batboxi väliin, niin se nollaa aina tuon matkahäviöt. Mut niin, oliks mulla oli kai luminaattoreita tai jossakin? Onks ne täällä? Marble, snow, mitähän ne tekee täällä?
En mä näe niitä. Tehän niitä tehtiin. Siihen tarvittiin ainakin rutkasti lasia. Sitä on. Tinakaapelia. Tuo ei oo tinakaapelia vai onko? Silver. Tin. Dang. Ultra low. Kyllä se taitaa olla. Eli tinaa piuhaa, sit se tarvitsee. Nyt loppu tiilet. Sitäkö oli lisää siellä? On kondenserissa pitäisi olla. Tuossa. Onhan täällä. Katsotaanpas mitä tässä on. Oliko se näin? Ei, kun siihen oli muuta rautaakin tarvittiin. Olisiko ollut peräti refined iron? Tuo on hyvä, kun on niinku kahta eri rautatyyppiä, niin ei varmaan muista kumpaa. Katohan, tänne varmaan pitäisi laittaa valoja. Ai, sillä saa 8 luminaattoria. No. Tää on kyllä aika halpa tehdä, tää luminaattori, ei siinä mitään. Tuota noin. Hetkinen, mites leveä tästä nyt sitten tulee. Mä itse asiassa mietin just ihan samaa, että mihinkäs kohtaa me laitetaan. No kun se on tossa jo merkitty toi reuna, mitä on veetty. Se on niinku tällä tasolla. Huomaatko, tulee suora viiva tästä. Okei, okay. Eikä toi on niinku viimeinen. Mites, montako siinä on? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. Mihinkäs kohdalle ne sitten toin tässä laittaa ne lamput kattoon? 3 etäisyys, 1, 2, 3. Ne tulisi tolleen. Se olisi kyllä aika siisti. Vai pitäisikö vettää? Ei se haittaa. Myö tähän ydinvoimalla, niin myö itse asiassa käytetään suuri osa sähköistä valaistukseen, niin tota tehdään niinku oikeassakin elämässä. Silleen, niin, totta kai. Mitään ledivaloja. Kaksi. No joo, me tehdään se vähän tiheemmin. 1, 2, 2, 1. Onks toi tasajako? On. No nythän on symmetrisesti. Eli tommosella jaolla tulee kattoon valot ja tuota... Elikkä tälle kohdalle tulee ekaa. Paska, pistän kyllä mikin hetkeksi. Pauhaa tuo pesukone tossa. Sun varmaan kannattaa ruveta miettimään, mistä me tehdään seinät ja katto. Koska tää lattia rupeaa olemaan valmis. Voidaanko me tehdä lumiseinät? Ei tehdä lumiseinät. Voidaanko me tehdä hiekkaseinät? Ei helvetti tehdä tänne tehashuoneeseen hiekkaseinät. Taas kaikki valuu joka paikka ja hirvetä. Voidaanko me tehdä lasiseinät? Mut sitähän sillä toisellakin puolella pitäisi olla jotain siistiä. Niin, no räjäytellään vähän sen. Ai mitä tyhjää? Niin. No on sekin aika mielenkiintoinen. Moderneja muotoja, epämääräisiä valaistuksia. Tuo kato nykytaide. Mikä ihmeen nykytaiteen museo tästä tulee? I'll consider it. Tota noin. Oletko ikinä lukenut semmoista manchesterilaista klubista kuin Factory? No en oo kyllä sattumoisin. Mä vähän niinku ajattelin sitä tämmöisenä niinku inspiraationa tähän hommaan. Tehdään nyt kerrankin sitten semmonen tehdas, että kelepaa. Sillä mä niitä diskovaloja ja musiikkia ajattelin, että... niin, silloin kun ei tehdä ydinpommeja, niin voidaan pitää bileet. Good thinking, man! Ei siinä mitään. Mä tässä lähinnä ihmettelen, että mitähän me saatais tänne valot.
Pitääkö minun laittaa se niin kuin silleen, että mä laitan näin näin. Ja sit mä laitan sen luminaattorin noin. What the fuck? Onpas hassun näköinen. Mä oon nimittäin nähnyt luminaattoria semmosena niinku paneelina. What the fuck? Mitä tää on? Mitä tää on? Nyt mä kyllä käyn kahtomassa tuolta Xiitti-versiosta. Pakko käy kahtomassa. Mä nimittäin oon luullut, että nää on erinäköisiä. Mikä se oli O? Ah, niitäkin on kahta. God damn it! Ja nyt mä muistan sitä pikanappia, mikä tähän on. Katsotaan reseptiä. God damn it. Joku nappulahan se oli. Hyvin kyllä se unohtaa. Ups. R. Se vaan tuli viiveellä, okei. Ahaa, se on niinku ilmeisesti pistänyt ton päälle sen. 219 luminaattori. Mitä? Siis... Ei. Se on erinäköinen luminaattori, mitä mä hain. Mitä? 219, 226. Okei, se on siis sama. Whatever. Mut eli siis... Perhana, se pitää olla blokin... Blokin päällä. Mites mä sitten vien sille virtaa, jos se pitää olla blokin päällä? Ai niin, viskataan nuo pois. Ilmeisesti tässä vielä on semmonen hauska ongelma, että... Hetkinen, pitäis kokeilla tää seinään vaikka. Noin, jos siellä on tolleen. I'm confused. Eli tommosessa se on ton näköinen, tommosessa se on tommonen kälyinen. Okei, siis selvä homma, siis tää on selvä. Eli tehdään se valmiiksi kaapeli. Näitä näköjään paljon kerätä muuten pois sitten. Sieltä se laittaa kunnolla. Laitetaan kunnolla. Tähän muuten menee eräskin rahaa tähän valaistukseen. Mites korkea se nyt on? 6. Niin siis siinä on yksi blokki tilaa katolle nyt. Hyvä. Niin pitääkin olla, kun sinne menee tosissaan pohtiessa näitä lampuloita. Au. Mut jos sä laitat ne putket siihen, niin silloinhan siihen ei mahu kattoa. Paitsi jos me jätetään katto tommoseksi, mikä on... Ei, kun siis katso kuule koja nää. Näin. Ja viereen tulee blokki, kato. Näin. Niin, aa, se niin jo sä teet niinku semmosen viivan siihen. Joo. Okei. Okay. Siis tuo on erittäin kallista glass fiber sähköjohtoa. Toi valkoinen putki. Hyvä tietää. Mä vaan mallailen tässä tätä valaistusta. Toivottavasti nää voi pistää pois päältä. Toisaalta, mitä sitä nyt valoja pois päältä laittamaan? Ei tää edelleenkään mikä ihme ekotehdas oo. No ei sitä, mut siis ei diskovaloja saa toimimaan, jos niitä ei saa pois päältä. Niinpä niin. Se on aika harmillista. Mut kun ei mulla oo sähköä tohon... Onkohan meillä yksittäistä pientä batboxia? Mä vois testata sitä tuo paristolla sähköä niihin ja tuota testata, että miten se toimii. No, meillä on batboxi ja meillä on paristojakin. Nice. Pitää ottaa muuten wrenchi, ettei tuu tuhottua tätä. Electric fan... Oops. Pikkunen säikäytys, kun yhtäkkiä tuli. A vast virus database has been updated. Niin se tydym. Niin. Noin miljoonalla volyymilla. No. Eikö tuo nähä mun pitää interaktata? Mitä mä härvän? Tuo täyteen.
Aika vähän kyllä lataa yöllä tuo aurinkopaneeli. Tasan nolla. No se on aika vähän. Voisi peräti sanoa, että se on hyvin olematon jo. Kyllä. Helkkari kätevää tää, mutta tää testauskin. Ups. Ois voinut tietysti testata maassakin, mutta mitä järkeä siinäkin nyt sitten on. Eiks ulostulo pitänyt merkata näissä? Muistelen, että piti. No. What? Häh? Täh? Ei, kun tää on joku triitäppi kai. No ilman, kun se ei niinku ottanut. Perhana, kun muistaakseni samannäköisiä tää triitäppiä. Nonni. Nonni. Hups. Okei, otetaanhan uusiksi. Otetaanhan uusiksi. Tästähän tulee aika hieno. Hups. Mitä mä tein? Syttyykö siihen valo? En mä mitään valoa näe. Mulle se taas ruveta hehkumaan. Ai niinku siis, kun se vie tuon blokin tuo lamppu, niin se saattaa bukittaa, jos mä yritän siitä lampu ohi, kun se on kokonainen blokki tuossa. No niin. Hups. Pelleile nyt vielä enemmän. Kumpaan otat niin? No niin! Hörpsistä. Valothan siihen on tulossa. En tiedä, pitäisikö sit seinillekin laittaa. Niin se voisi olla, no ei niinku taida valaista ihan maalasti. Vähän vilkkuuvat, kun ei mennä sähkö riittää, mutta ne pallaa aika tasaiseen kyllä sitten. Kun tuota ovat sähköissään. Tai yleensäkin silloin, kun niissä ei liiku enää sähkö, niin ne pitää stabiloitua. Katsotaan, miltä se näyttää, kun ne ei enää ota vastaan. Lemps. Vähän ne kyllä flikkeröivät. Ainakin minulla. No ihan pikkusen joo. Spässäilevät.